mun nimi on Koiviston Kari, on tosissaan toimin Kuuluenergialla toimitusjohtajana ja myöskin perustajana. Lyhyesti digitaalisuudesta ennen kuin mennään eteenpäin. Kaikki tietää tämän asian, en käytä tähän kauheasti aikaa, mutta kuitenkin tärkeä huomioida ja muistaa, että niin kun me puhutaan digitaalisesta liiketoiminnasta, niin se ei todellakaan tarkoita tänä päivänä vielä vihreyttä eikä ekologisuutta suoraan. Eli käytännössä niin tämä ala tosissaan, niin kuin tuossa Antti taas mainitakin, niin on iso päästölähde ja myöskin yhtä lailla iso sähkön kuluttaja. Ja se on semmoinen ongelma, jota on niin tärkeä lähteä ratkaisemaan. On myöskin muita asioita, esimerkiksi se, että puolijohteiden määrä, mitä tällä hetkellä maailmassa käytetään, on tosi massiivinen ja ne myöskin kuluttaa huomattavan paljon luonnonvaroja, jotka on nekin myöskin hyvin rajallisia. Ja tästä kaikesta tulee tämmöinen niin sanottu rebound-efekti, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että vaikka me nostetaankin tehokkuutta, niin periaatteessa se kasvu, mikä siellä koko aika on taustalla, niin se ikään kuin syö sen tehokkuuden hyödyt koko aika. Eli sen takia niin kuin sanotaanko näin, että on tärkeää myöskin miettiä, että miten voimme vähentää kulutusta sen lisäksi, että mietimme, miten voidaan tehostaa asioiden tekemistä. Ja isona asiana, kun puhutaan tästä IT:stä ja meidän tapauksessa nyt, mikä me ollaan keskitytty, niin on nämä datakeskukset ja konesalit, niin puhutaan myöskin siitä, että sitä hukkalämpöä ei välttämättä voida hyödyntää järkevästi. No me kaikki tiedetään, että Suomessa, niin olette varmaan lukenut uutisista erinäisistä konesaleista, jotka on nyt sanotaanko hyödynnetään paremmin hukkalämpöä kuin aikaisemmin, mutta sanotaanko nyt näin, että Suomen maassakin, niin yleistilanne on edelleenkin huono, ja sitten kun mennään Suomen rajan ulkopuolelle, niin se on vieläkin huonompi. Eli vaikka on hyviä esimerkkejä, niin meillä on yhtä lailla myöskin sitten huonoja esimerkkejä niiden hyvien esimerkkien päällä. Ja hauska esimerkki tuosta hukkalämmöstä, mitä me ollaan tuossa laskettu omien palveluittemme kanssa, että kun tehdään tuommoinen 90 minuutin animaatioelokuva, jolla on pilvipalvelu alustalla, eli käytännössä se renderöintityö ja jälkikäsittely, mitä se vaatii, ja se hukkalämpö, mitä siitä syntyy, niin sillä lämmittää käytännössä nelihenkisen perheen käyttövedet noin 28 vuotta. Eli se käytännössä se hukkalämmön määrä, mitä tällä hetkellä nimenomaan datakeskuksistakin tulee ja osittain myöskin sitten joutuu hukkaan, niin se on erittäin massiivista, erittäin suurta. Ja se olisi varsinkin tässä maailman tilanteessa, niin se on erittäin tärkeää, että voitaisiin jokainen lämmin aste sieltä hyödyntää sitten johonkin muualle kuin ilmaston lämmittämiseen, eli enemmänkin sitten näiden rakennusten ja talojen lämmittämiseen. Ja oikeastaan tästä sitten syntyi kuulea sitten käytännössä, eli me ollaan tosissaan marraskuussa 2022 perustettu tämmöinen Greentech-yritys, joka työllistää tällä hetkellä 7 työntekijää. Ja me tehdään käytännössä, niin kuin, miten tuossa alussa mainitsinkin, niin me tehdään kaikki niin kuin kiertotalouden periaatteita hyödyntäen ja myöskin niin, että oltaisiin mahdollisimman vihreitä ja vastuullisia kaikessa, mitä me teemme. Ja käytännössä siis ne, mitä me teemme, on erityyppisiä pilvipalveluita ja sitten myöskin lämmityspalveluita, jotka läheisesti liittyy tähän meidän pilvipalvelutuotantoon, josta kerron kohta niin kuin tarkemmin lisää. Ja tärkeintä meillä on oikeastaan se, että me lähdetään niin kuin ihan, voi sanoa, että niin kuin ground up, kun me suunnitellaan ja tehdään jotain, me lähdetään sitä miettimään, että hei, että miten tämä voi tehdä fiksusti, miten tämä voi tehdä ekologisesti ja vastuullisesti, ja toisaalta myöskin sitten se, että miten sitä saadaan tehtyä järkevää bisnestä siitäkin huolimatta tai jopa sitä kautta, sanotaanko nyt näin. Ja meillä tosissaan tavoitteena on olla tosissaan hiilinegatiivinen tämän vuoden aikana, ja siihen ollaan itse asiassa päästykin jo, ja myöskin pyritään siihen, että ollaan sitten omalla alallemme sitten ekologisin toimija. Ehkä semmoinen hauska juttu, jos näitä omassa yrityksessä niin mietitään tai muissa yhteydissä, että miten näitä asioita voidaan mittaroida, speksata, todistaa, niin siinä on olemassa erityyppisiä välineitä ja standardit, joita lopussa tulee muutama linkki, mistä pääsee tarkemmin tutustumaan näihin alan niin kuin mittausstandardeihin sun muilla, joilla pystytään sitten omaa liiketoimintaa myöskin todentamaan ja kehittämään nimenomaan tällä alueella. Mutta vähän, miten me ollaan erilaisia ehkä tämmöiseen perinteiseen pilvipalvelutoimijaan verrattuna, niin me ollaan toisessa bisneksessä tämän pilvipalveluiden lisäksi, että me on tämmöinen ihan oma lämmitysbisneskokonaisuus, jossa me itse asiassa tuotetaan lämpöä ihan minkä tahansa kiinteistön niin kuin lämmitysjärjestelmä. Ja miten me ollaan tämä käytännössä rakennettu, niin tässä on tämmöinen toivottavasti selventävä
kuva-aiheeseen liittyy, jos käytännössä meillä on tuossa vasemmalla puolella tämä meidän computing-pilvipalveluasiakas, joka ostaa tämmöistä niin kuin suurteholaskentotyyppistä palvelua tästä meidän alustalta, joka nyt voi olla simuloinnin tekemistä, animaatioa, riskilaskentaa, mitä tahansa semmoista, mikä vaatii raskasta prosessorivääntöä. Ja sen sijaan, että me rakennettaisiin tai operoittaisiin tämmöisiä perinteisiä isoja datakeskuksia, niin sen sijaan me ollaan itse asiassa meidän niin kuin koko palvelutuotanto ja koko meidän pilvipalveluinfrastruktuuri itse asiassa hajautettu meidän lämmitysasiakkaiden kiinteistöihin, jossa käytännössä siis nämä meidän lämmitysasiakkaat näkevät nämä meidän palvelimet, jotka tätä palvelua tuottaa, niin lämmitti minä. Eli ne on niille meidän heating-asiakkaille, ne on ihan konkreettisesti lämpöpattereita käytännössä. Ja tämä on vielä tämä konsepti viety niin pitkälle, että se itse asiassa meidän palvelin kautta lämmitin liitetään siellä meidän lämmitysasiakkaan kiinteistössä siihen heidän vesikiertoiseen lämmitysjärjestelmään, siihen samaan vesikiertoiseen verkkoon, mikä sitten missä se lämmitysvesi kiertää patterissa tai lattialämmityksessä tai kaukolämmössä tai muussa vastaavassa lämmityspiirissä. Eli ne kytketään suoraan siihen. Ja se sitten mahdollistaa käytännössä sen, että me voidaan ihan niin kuin hyvällä omalla tunnolla sanoa, että ihan jokainen tippa meidän palvelun hukkalämmöstä, mitä tuotetaan, joka siis käytännössä on tänä päivänä, niin kun me laitetaan 1000 wattia johonkin palvelimeen ja tehdään sillä laskentaa, niin käytännössä se muodostaa 1000 wattia lämpöä sen jälkeen. Eli se hyötysuhde ja konversio on käytännössä fysiikalakien mukaisesti melkein 100%. Jolloin käytännössä se lopulta se sähkö, jota me käytetään, niin muodostuu sitten lämmöksi. Ja tämä meidän asiakas saa sen sitten lämmön hyvällä hyötysuhteella ilman mitään ilmalämpöpumppua, ilman mitään tulistusta. Ja myöskin nyt meidän tarvitsee lähteä siirtämään sitä lämpöä yhtään mihinkään. Ja mikä tässä on niin kuin kiva tämän meidän lämmitysasiakkaan kannalta, kun käytännössä hän siis investoi meillä lämmittimiin, ei palvelimiin, niin käytännössä hän saa tämän lämmittimen meiltä, kun hän sen ostaa, niin hän saa sen lämmön sieltä ilmoitteeksi. Ja tämä johtuu tietenkin siitä, että koska siellä lämmittimen sisällä on oikeasti palvelimia, ja me niitä palvelimia operoidaan, niin me tarvitaan sähköä siihen meidän palvelinten operointiin, niin käytännössä me maksetaan se sähkökulu, mikä näistä syntyy, ja sitten asiakas saa sen sitten sen lämmön, mikä sieltä sitten tulee sitten lopputuotteena ilmaiseksi. Ja tämä on myöskin sitten asiakkaalle CO2-vapaata, eli hiilineutraalia käytännössä, ja kun se on ilmasta, niin sillä voidaan myös tehdä mielenkiintoisia asioita. Meillä on nyt tämmöisiä muutamia kokeiluita, mitä me tehdään muun muassa maalämpökaivojen varausta. Eli me voidaan sitten kesäaikaa esimerkiksi, jos lämmön tarve on vähäistä, me voidaan asiakkaan maalämpökaivoja varata. Asiakas voi esimerkiksi myydä tätä lämpöä verkkoon, kaukolämpöverkkoon ja sitä kautta saada liikevaihtoa. Tai sitten muutamassa esimerkissä, mitä tehdään, meillä on yksi tämmöinen toteutus, missä me itse asiassa tuotetaan suoraan kaukolämpöverkkoon lisälämpöä, ja siellä on myös muun muassa tämmöinen uusi hiekka-akku, tuon Polaroid Energyn hiekka-akku välissä, joka sitten tulistaa sen meidän tuottaman lämmön sitten tarvitsemaan siihen lämpötilaan, mitä se kaukolämpöverkko tarvitsee. Ja ajatus meillä tässä on nimenomaan se, että sen sijaan, että ajateltaisiin, että tämä ekologisuus olisi jollain tavalla kuluerä, niin me itse asiassa yritetään tehdä sitä tämän kiertotalouden periaatteiden mukaisesti bisnestä, ja meillä niin kuin tämmöinen uusi liiketoiminta-alue, joka sitten hyödyntää meidän pilvipalveluita, laskee siellä meidän kustannustasoja, ja toisaalta myöskin sitten tuo tälle meidän lämmitysasiakkaalle jotain sellaista, mitä ehkä tämmöinen perinteinen lämmitysratkaisu ei sitten välttämättä voi lainkaan tarjota. Ihan lyhyesti tuosta meidän computing-palvelusta, tästä meidän pilvipalvelusta, että me tosissaan toteutetaan tämmöisiä raskasta laskentaa tuottavia ja tarvitsevia palveluita. On nyt sitten tosissaan animaatio tai elokuvien tekoa tai mitä tahansa simulaatioita, mitä voi nyt jossain insinööritoimistossa olla tai jotain vastaavia. Eli me ollaan keskittynyt tämmöiseen raskaaseen laskentaan. Mutta se meistä, siinä on aika paljon meistä asiaa. Mennään vähän tähän, mitä me ollaan tässä matkan varrella törmätty tähän palvelun tuotteistuksen. Mä käyn ehkä vähän eri kulmasta kuin Jari tuossa asiaa kävi, mutta osittain ehkä vähän samaakin asiaa, mutta ehkä asiakasnäkökulmasta, kun me myymme näitä meidän ekologisia palveluita meidän asiakkaille, niin se, niin kuin se miten sitä arvostetaan, se vaihtelee hirveän paljon riippuen sitä. Oikeastaan voisi sanoa, että semmoinen määrittävä tekijä on se asiakkaan koko. Eli voisi sanoa näin, että pienet yritykset enemmän ehkä hakee sitä hintaa, eninkään näe sitä lisäarvoa, kun taas sitten, jos me mennään ihan sinne pörssiyrityksiin, niin siellä jopa oikeasti ruvetaan niin kuin aidosti vaatimaan, siellä on omat ESG-vaatimukset ja tiettyjä palveluita jopa pitää niin kuin valita sen mukaan, mikä on se
niin kuin vastuullisin ja ekologisin vaihtoehto, ei välttämättä niinkään, mikä on se edullisin vaihtoehto. Eli se on siellä puolella, niin kuin alkaa olla ihan selkeästi tärkeä niin kuin lisäarvo ja kilpailuetu, kun taas pienessä yrityksessä niin monesti puhutaan vielä hinta niin kuin asioista, mutta pikkuhiljaa ollaan myöskin siirtymässä siihen ymmärrykseen, että näilläkin asioilla oikeasti on väliä. Ja näistä tärkeitä asioita myöskin sitten huomioidaan se, että niin kuin monesti niin kuin asiakasyritykset ei välttämättä ymmärrä termejä. Eli tämä on paljon, kun puhutaan ESG:stä, GHG-protokollista, hiilitaseista, hiilineutraaliudesta, hiilinegatiivisuudesta, tämmöistä asioista, niin yleensä ne asiakkaat ei välttämättä ymmärrä. Ja se on niin kuin tosi tärkeä asia, että me pystytään myöskin helposti perustelemaan, miksi näin ja mitä tämä myöskin käytännössä tarkoittaa, jotta me myöskin samalla kasvatetaan sen asiakkaan ymmärrystä ja myöskin niitä taustoja siitä, miksi näitä asioita on tehty niin kuin niitä on tehty. Yksi raflaava kysymys on lopussa vielä, että saako ekologinen palvelu maksaa enemmän. Tämä on mielenkiintoinen juttu ja tämä on hyvin paljon asiakkuudesta kiinni ja se on semmoinen asia, että sitä saa oikeastaan itse kukin miettiä tuotteistuksen kannalta ja siltä kannalta, että minkälainen se mahdollinen vastapeluri siellä asiakkaan puolella on, että onko sillä, niin kuin, voiko sillä olla mahdollinen kustannusvaikutus tällä ekologisuudella vai ei. Ehkä lyhyesti tästä tuotteistuksesta vielä niin kuin aika loppuu kesken. Tämä on tärkeä asia lähteä, kun tätä tuotteistetaan, niin lähteä miettimään sitä ihan niin kuin sitä tavallaan, kun mietitään sitä ekologisuutta, ihan sieltä valmistus- ja alihankintaketjusta lähtien, logistiikka, jos me joudutaan liikuttelemaan jotain asioita, mitä tapahtuu tuotantovaiheessa, mitä tapahtuu siellä vaiheessa, kun elinkaarisilla tuotteella tai palvelun lopussa, ja miten tässä kaikessa käytetään energiaa ja miten se energia ja energiavirrat käytännössä liikkuu. Eli tämä on itse asiassa aika niin kuin iso kokonaisuus, miten tätä pitää lähteä avaamaan, jotta me oikeasti ymmärretään sen palvelun niin kuin hiilikuormat, taseet ja myöskin sitten se, että miten se tuo erityyppisiä ympäristökuormituksia. Ja kun lähdetään miettimään ekologisuutta, niin meillähän toki on paljon muitakin asioita kuin pelkästään vaan se hiilipuoli. Meillä on sitten kaikki materiaalin käyttö, nyt ne kierrättämiset ja kaikki muukin tämmöiset asiat. Mut fakta on se, että niin kun, mikä mekin ollaan tässä huomattu, että niin kun, että on vaikeaa, tämä on oikeasti vaikeaa ja mitä syvemmälle tässä menee, niin sen vähemmän tuntuu tästä aiheesta tietävän. Eli tämä on semmoinen tavallaan syksy myöskin tämän opiskelun ja opettelun kannalta, että niin kuin valmiita ei olla koskaan ja jostain on lähettävä liikenteeseen ja sitä kautta sitten pikkuhiljaa kehitettävä eteenpäin. Ja ehdottomasti semmoinen asia, jossa niin kuin asiakkaalle avoin kommunikointi on parempi kuin asioiden peittäminen, koska kukaan me ei tässä ole vielä täydellisiä, emmekä tätä kaikki osaa, emmekä pysty mihinkään täydellisyyteen, jolloin se on myöskin hyvä asiakkaalle kommunikoida ja tiedostaa se, että miten näitä tullaan jatkossa sitten korjaamaan ja rakentaa siitä semmoinen roadmap, että nyt me ollaan tässä, tänne me ollaan menossa. Hyvin tuolla lopuksi vielä viittaus vähän niin kuin ajatusta tässä, että tämä on niin kuin haaste, joka pitää huomioida, ei asia, joka pitää niin sanotusti ratkaista kerralla kuntoon. Sitten muutama asia vielä kustannusvaikutuksista ja muusta. Nämä vihreän kulmakivet ja ekologisuuden ja vastuullisuuden kulmakivet pitää muistaa se, että me ei voida niin kuin irrottaa tavallaan niin kuin yksittäistä tuotetta tai palvelua siitä yrityksen muusta tekemisestä, vaan nämä kulkee sinänsä aina käsi kädessä, että ne, niin kuin, ne ikään kuin ne asiat pitää luoda sillä yritystasolla ja sieltä lähteä tuomaan niitä asioita sinne tuotteisiin ja palveluihin, ei toisinpäin. Eli se on tärkeä muistaa, että se yritystoiminta, liiketoiminta pitää miettiä ja sitä kautta myöskin sitten päästä niihin palveluihin ja tuotteisiin vaikuttaviin tekijöihin ja siihen liittyviin kehityskohteisiin. Ja tärkeintä tosissaan vastuullisuudesta, kun lähdetään asiakkaan kanssa puhumaan, panostaa siihen markkinointiin, oikeasti kouluttaa se myynti ymmärtämään, että mitä tämä on tämä vastuullisuus, ekologisuus, miten näistä kommunikoidaan asiakkaalle. Ja nimenomaan, niin kuin sanoin tuossa aiemminkin, kouluttaa myöskin sitä asiakasta näissä asioissa. Ja kun tuossa kysyin aiemmin, että voiko se niin kuin olla kalliimpaa se palvelu ja tuote kuin se ekologinen, niin mun mielestä voi. Mutta silloin, jos se on näin, niin sitten pitää oikeasti niin kun ymmärtää, että miten se markkinoidaan, miten se sanoma tulee sieltä esille ja toisaalta, miten löydetään semmoista asiakasryhmät, jotka oikeasti aidosti arvostaa sitä ekologisuutta ja niitä vastuullisuusasioita, mitkä on siinä asiassa tehty. Viimeinen kalvo vielä. Vähän avaimia, miten tätä voidaan viedä eteenpäin, jos teillä on asiat mietinnässä teidän yrityksessä.
ehdottomasti kannattaa ottaa kaikkien osaan tekemistä, vähän niin kuin aikaisemmin on puhuttu, että tietoturva pitää olla kaikessa mukana tavalla tai toisella, niin myöskin tämä ekologisuus ja vastuullisuus on hyvä olla kaikessa mukana. Kannattaa kommunikoida avoimesti, olla läpinäkyvä siitä, että missä ollaan hyviä, missä on kehitettävää. Ja sitten sit erittäin tärkeä asia mun mielestä on myöskin se, että välttää sitä viherpesua, eli paljon nähdään sitä, että ollaan mukavastuullisia, mukavihreitä, mutta sitten jos oikeasti vähän tongitaan, ja valitettavasti tänä päivänä aika monet ihmiset oikeasti käyttää siihen aikaa, että ne selvittää näitä asioita, niin sitten todetaan, että ei tämä itse asiassa kauhean ekologista tai vastuullista ollutkaan. Siihen on hyvä miettiä sertifiointia ja jotain tämmöistä virallista kumppania, joka kautta sitä omaa toimintaa pystyy sitten myöskin auditoimaan ja todentamaan. Ja sitä kautta myöskin sitten tosissaan kumppanoitua eri tahojen kanssa. Ja parhaimmillaan tietenkin tämä on semmoista co-creationia, jossa käytännössä asiakas otetaan mukaan tähän tekemiseen ja lähdetään yhdessä miettimään, että hei, miten me tästä asiasta voitaisiin oikeasti tehdä ekologista, vihreätä ja vastuullista. Ja sitä kautta sitten ehkä jopa päästä tämmöiseen kumppanuustason sen asiakkaan kanssa tässä kaikissa tekemisissä. Tuossa muutama linkki aiheeseen liittyen. Tämä varmaan esitykset varmaan jaetaan erikseen, niin voitte ottaa ne sieltä talteen, jos aihe kiinnostaa enemmän tosissaan aiheesta lukea. Mutta kiitos omasta puolestani. Toivottavasti saitte jotain irti. Jos tulee kysyttävää, niin tosissaan kuulee.com. Sieltä löytyy meidän yhteystiedot. Mielellään kyllä sparataan aiheesta lisää ja voidaan kertoa myöskin omista computing- tai meidän lämmityspalveluista, jossa jotakuta sattuu enemmän kiinnostamaan.